Joo, eli tässä olisi nyt tämmönen Asus ROG Gladius 2 Origin hiiri, pelihiiri. Mulla on siinä kytkin alkanut tossa, sen vasemman sormen kytkin alkanut jumittaa ja vaihdetaan siihen nopeasti toi kytkin. Eli tuolta alhaalta pohjasta löytyy noita kumitassujen alta ristipääruuvit. Löytyy sieltä, ja toi kytkimethän tulee mukana tuossa hiiressä, eli siinä tulee näppärästi, niin kaksi varakytkintä tulee mukana sitten just sitä varten, jos niitä joutuu vaihtelemaan, joka mun mielestä on todella hyvä diili ja hyvä käytäntö. Ja tämän vaihtohan on hyvin yksinkertaista, eli ne ruuvit vaan otetaan tuolta pohjasta irti. Ton ruuvarin löytämisessä oli se vähän vaikeuksia. Ne ei oo ihan normaalia elektroniikkaruuveja noin, että ne on hiukkasen isompia. Et melkein sanoisin, että menee tonne kodinkone laitteiden puolelle toi ruuvi koko, joka on siitä vähän erikoista. Et yleensä noissa on tommoset koneruuvit löytyy noissa, joissa on huomattavasti pienempi ristipää. Kyllä siihenkin sopiva työkalu löytyy. Kannattaa aina pitää tommonen setti, missä on vähän useampia, vähän isompia päitä kuin normaalissa noissa puhelimissa tai läppäreissä tai muissa on käytössä sitten. Noin, elikkä poistetaan ne ruuvit. Kannattaa pitää samassa järjestyksessä kohtaa pois, mutta noi oli kaikki sama kokoa, ettei oo sinänsä väliä, mihin kohtaa sitten laittaa. Mut säätelisyys on aina hyvä. Jotenkin se on hyvä käytäntö aina opetella se, että ruuvit laitetaan niin samoihin paikkoihin, mistä ne on otettu. Sitten samalla niin ei jää niitä ylimääräisiä ruuveja koskaan. Noin toi, ja sitten toi hiiri aukeaa tuolta takaata. Se ei oo kovin kiinni, mutta tommonen puhelimen läpyskä tai ruuvarillakin se aukeaa sitten, kun vähän raottaa tosta muovista. Se on vähän muutamalla muoviklipsulla sit sieltä kiinni. Ja nuo kytkimet löytyy tosta nappien alta suoraan. Ja ne on tommosia painokytkimiä, eli ne vaan painetaan tonne omaan pesäkkeeseen. Et ei tarvi kolvailla eikä mitään sen kummallisempia tehdä. Ja ne tosiaan tulee noi varakytkimet tulee tossa hiiren mukana, joka on todella hyvä käytäntö, ja ne on laadukkaat Onronin kytkimet vielä sitten. Mutta käyttöhän tolle tulee aika paljon, ja sitten on mennyt jotain likaa, ja koitin puhdistaa kerran, mutta ei auttanut. Laitetaan uusi kytkin sinne. Noin, kytkin on paikoillaan sitten. Nyt on hyvä väli myös sitten putsailla, jos siellä on jotain hiuksia tai jotain muuta pölyä roskaa sitten. Ja hiiren sisällä tämmönen hammasharja käy hyvin. Itsellä on tommonen lasten hammasharja, joka on sitten hiukkasen pienempi ja pehmeämmät harjakset kuin sitten aikuisten hammasharja löytyy sitten. Te voi käyttää pinsettejä myös apuna, jos siellä on sen akselin, hiiren rullan akselin ympärille mennyt jotain hiuksia tai muuta. Yleensä jos on pitkät hiukset tai sitten muuta, niin ne menee sitten sinne helposti sisälle ja kiertyy sen akselin ympäri, kun sitä rullaa pyörittelee. Ja pölyt ja muut kannattaa sitten ottaa sieltä pois. Kytkin on toimiva. Se on siinä. Sitten aletaan laittaa tuota kantta kiinni. Hiukkasen se on haasteellinen oli toi kansin laittaminen, että se täytyy muistaa, että se täytyy olla siinä samassa kulmassa, kun sen avasikin, eli se aukeaa sieltä takata eteenpäin, eli se mietti vähän viistomaisesti siitä. Katsoo, että se menee kunnolla paikoilleen siinä ja että ne saumat ovat kohdallaan sitten. Vähän sitä joutuu pyörittelemään siinä, mutta ei ollut mikään hankala haaste. Ja siinä on saumat kohdallaan, ettei oo mistään liidyvistä tai mitään rakoja mistään. Sit vaan ruuvit takas paikoilleen ja homma alkaa olla taputeltu siinä sitten.
Sen verran mitä voin sanoa tästä hiirestä, niin on ollut tosi hyvä käyttää, reagoi tosi hyvin ja yksi markkinoiden parhaimpia toi optinen silmä tuossa pohjassa, eli tarkkuus on hyvä siinä ja erittäin hyvä hintalaatusuhde ollut siinä. Suosittelen lämpimästi kaikille, ketkä harrastaa vähän pelaamista. On kyllä hyvä hankinta ja pelaamiskokemus paranee huomattavasti, kun on kunnon hiiri myös sitä varten. Ja mikä tärkeintä, tuossa löytyy RGB-LED-valot, jotka tunnetusti nostavat suorituskykyä aina peleissä. Sit kumitassut takas paikoilleen. Ja tää projekti alkaa olla tässä sitten. Ei ollut sen kummallisempia, ei ole editoitu eikä mitään, et tää kesti vajaa 6 minuuttia sitten kokonaisuudessa ja homma on pulkassa. Ei muuta kuin pelailemaan vaan sitten.